Tony, nu sono andata, tu sai come stai? Io mi sto un po', dai, perché io no. Vieni da qui, ma io no. Vieni, come che sta? Vieni, vieni, vieni. Io no, vieni. Ok, vieni, vieni, vieni. Io, e lì, dai, perché mi è stato la sesata. Ja sitten löytyy tämmönen ihana sänky. Ihanan pehmeä sänky. Ja. Niin. No niin, eikä lähdetä katsomaan mitä siellä toisena päivänä tapahtuu. Tukeeko? Tänne ihan jokainen pääsee. Meitsin hakee tämmönen tupekon lappu
eli Roberto Fettola. Ja, joo. Siellä meni joku huvio pää, en tiedä kuka, mutta joo, kohta alkaa vissiin se tubeavaus ja meikä kuvaa siitä muutaman pätkän. Ja joo, nähdään sitten, tai en mä tiedä kuka mua siinä pätkässä, mutta joo, nähdään sitten siinä. Nyt palkitaan Suomen parhaita tubettajia, tubekanavia ja videoita. Ja te olette maailman paras liveydessä, pitäkää ääntä! Paras sisältö, eli seuraavaksi palkitaan vuoden video. Palkinnon tulee jakamaan Dutsuneitten Jarno Laasa. Maasta, mutta toiseksi viimeinen anniversary box auki. Oho, mitä? Mikä? Miksi et sä tuli tähän? Vuoden pelikanava on... Rapamen! Mistä kaikkein peli? Kaikkein mitä se vaatii, on matkaan finaaliin. Haluun sen pokaaliin. Kesä. Mun kädessä ei turhaan lue courage eli rohkeus. Ei tätä jännitetty kuin joku kuukausi. Mun oikeesti, mun pulssi oli tos varmaan 400. Mutta ei voi muuta sanoa kuin kiitos kaikille, jotka on auttanut mua tähän asti. Varsinkin Ronille. Eli nyt on 2017 tubeikon ohi ja oli ihan huikeeta. Mä voin tähän heittää vähän kuvia, keiten kanssa mä otin yhteiskuvia. On varmaan tullut jo aikaisemminkin joissakin kohdissa, mutta ainakin näiden henkilöiden kanssa mä otin, jota tässä nyt pyörii tai näkyy tässä. Tähän kohtaan vielä, että kirjoittakaa tähän videoon
kommenttiin kaikki kehottakaa hashtag tupeko teittään tosta. Kiitokaa joka ikinen, mutta joo. Kaikki mutta oli tosiaan ihan huikea tupeko. Ja joo, en voida uudestaan ja toivotaan, että vähän paremmissa merkeissä. Ja joo, ei kamma muuta. Tykkää videossa ja tilaa kanava. Se on. Moi moi.